Päivää vaan kaikille. Mun nimi on Merja Kortelainen ja mä tuun Mikkelistä Viola ry:stä. Ja Viola on koko Etelä-Savon alueella toimiva väkivallan vastaista työtä tekevä järjestö, eli toimii lähi- ja parisuhdeväkivallan piirissä ja on Ensi- ja Turvakotien liiton alainen yhdistys. Ja miksi mä oon täällä? Niin mä aloittelen hanketyöntekijänä sellaisessa kuin ylisukupolvisen kaltoinkohtelukatkaisuhankkeessa. Ja kerron tässä tänään vanhemmille ja lapsille yhteishoidollisesti suunnatusta työmuodosta, jota Ruotsin KIP-mallin innoittamana rantautetaan tässä hankkeessa Suomeen ja mallinnetaan suomalaiseen kontekstiin. Siksi tämä nimi on tässä näin, että KIP-työmuodosta suomalaiseen mallintamiseen. Pikkasen kerron lyhyesti tästä hankkeesta, jossa on kolme osatavoitetta. Ja tämä kolmas osatavoite liittyy juuri tähän, missä minä olen projektissa mukana. Lyhyesti sanon näistä kahdesta muusta osatavoitteesta, eli siellä Etelä-Suomen päässä sitten siellä liitossa kehitetään keinoja, jotka kannustavat ammattilaisia puhumaan turvallisuudesta ja turvattomuudesta lasten kanssa. Eli puheeksioton keinoja aloitusta keskustelulle lasten kanssa. Toinen osatavoite on kehitetään ehkäisevää tukea sellaisille odottaville ja vauvaperheille, joiden vanhemmat ovat itse kokeneet lapsuuden aikaista kaltoinkohteluja tai sitten jo vauvan kaltoinkohtelua on tapahtunut. Mutta että tämä kolmas osatavoite on sellainen, missä me Violan porukka ollaan mukana ja minä olen siinä työntekijänä projektissa. Ja tätä osatavoitetta pilotoidaan yhdessä Violan ja Essoten Etelä-Savon sosia- ja terveystoimen kanssa yhteistyössä. Ja yhteistyökumppaneita on myös Vaasan ja Keski-Suomen ensi- ja turvakodit. Näin lyhyesti sanottuna. Ja mikä se tämä sana hirviö täällä sitten onkaan, tämä kirjainten koonta, eli Combined Parent-Child Cognitive Behavioral Therapy, CPC-CPT. Ja Melissa Ryan on tuolla Amerikoissa tätä kehitellyt. Sitä on siellä pilotoitu ryhmissä ja sitä vaikuttavuutta on tutkittu siellä ja saatu hyviä kokemuksia. Ruotsiin tätä on alettu rantauttaa vuonna 2007 ja sieltä on myös saatu hyviä kokemuksia. Siitä on loppuraporttiakin tehty ja siellä se on saanut nimekseen KIP-malli. Ja nyt ollaan siinä pisteessä, että aloitetaan tällaista suomalaista mallintamista. Ja kuten tuossa näkyy, niin eihän tällä ole vielä edes nimeä, mutta että tässä hankkeen edetessä varmaan tälle nimikin sitten tulee. Eli tänään mä en pysty puhumaan kokemuksista, että miten tätä ollaan meille Suomeen rantautettu, koska alussa koko asia on, mutta että puhun sekä amerikkalaisten että ruotsalaisten kokemuksista ja miten se on siellä tämä malli toimii. Eli työmuodon tavoitteena on totta kai se ensimmäinen, että riskit ruumiilliselle kurittamiselle ja väkivallan käytölle vähenee perheissä. Eli tämä työmuoto on kohdennettu sellaisille perheille, joissa on fyysistä väkivaltaa esiintynyt. Tavoitellaan sitä, että vanhempien vihahallintataidot kohenevat ja väkivallattomat kasvatuskeinot lisää. Autetaan vanhempia ymmärtämään lasten kehitystä
esimerkiksi, että mitä minkäkin ikäiseltä lapselta voi vaatia, niin ettei väärinymmärryksiä sitten tai epärealistisia odotuksia syntyisi. Ja yhtenä suurena asiana on se, että vanhempien ja lasten vuorovaikutus paranisi. Ja totta kai lasten kokonaishyvinvointi perheessä lisääntyisi. Mitä tämä työmuoto sitten käytännössä on? Eli tehdään paljon yhteistyötä lastensuojelun, lasten ja nuorisopsykiatrian kanssa. Nämä ovat aivan keskeisiä yhteistyökumppaneita tässä. Perheet ohjautuu tähän työskentelyyn lastensuojelun kautta. Arvioinnista puhun tuossa vähän myöhemmin, mutta se on hyvin keskeinen elementti tässä. Että tulee oikein kohdennettu palvelu näille perheille, koska aina suinkaan tämä mallinnus ei ole se ainoa oikea apu. Tähän täytyy myös sitoutua perheiden aika vankasti. Eli tässä on 16 tapaamiskertaa, jotka tapahtuvat kerran viikossa. Joko ryhmämuotoisesti, eli ryhmässä on ollut näillä muilla, niin aina 4 perhettä maksimissaan. Tai sitten perhekohtaisesti, kun se ryhmänmuotoinen työskentely ei perheen kanssa sitten ole mahdollista. Ryhmätapaamiset 2 tuntia viikossa, perhekohtaista työskentelyä 90 minuuttia viikossa. Ja aina samanaikaisesti kokoontuu vanhempien ja lasten erilliset ryhmät. Ja nämä ryhmätapaamiset päättyvät aina siihen, että kokoonnutaan perhekohtaisesti yhteen. Ja se lähtee suurin piirtein 15 minuutista ne yhteiset hetket siinä, mutta että niitä sitten työskentelyaikana lisätään ja lisätään, jos se vaan on suinkin sitten perheessä mahdollista. Tähän mä oon koonnut jotakin sellaisia keskeitä työskentelyelementtejä, mitä se työskentely siellä sisältää lasten ja vanhempien ja yhteistapaamisissa sitten. Eli totta kai siellä sitten puhutaan väkivallasta lasten kanssa, sen seurauksista ja vaikutuksista. Opetellaan tunteiden ilmaisua, sosiaalisia taitoja, vihanhallintaa ja työstetään niitä kokemuksia. Ja tehdään turvasuunnitelmaa. Vanhempien kanssa työskentelyt myös sisältävät paljon väkivallasta puhumista, itsehillinnästä, vastuusta, lapsen kokemuksellisuudesta. Ja siellä koko ajan treenataan sellaisia hyväksyttäviä vanhemmuustaitoja ja sellaisia hyviä ongelmanratkaisukeinoja. Ja puhutaan ja tehdään myös turvasuunnitelmaa. Ja kuten tuosta nimestäkin käy ilmi, niin tämä paljon pohjautuu kognitiivis-behavioraaliseen teoriaan ja menetelmiin. Siellä on myös paljon ainakin psykoedukaatio- ja kehityspsykologia-elementtejä. Ja mukana. Tuloksia olen tähän kerännyt. Ja tuossa esimerkiksi tässä Ruotsin KIP-mallissa lapset ja vanhemmat osallistuvat tähän vaikuttavuuden tutkimukseen 3 kertaan. Sen prosessin aikana. Eli kyselyjä ja sellaisia strukturoituja lomakkeita kartoituksesta niin tehdään silloin, kun se työskentely alkaa. Työskentelyn päättyessä, se menee suurin piirtein 4 kuukautta, ja sitten 5 vuotta sen työskentelyn päätyttyä. Ja näitä kyselylomakkoita strukturoituja niin on erikseen vanhemmille, erikseen lapsille ja erikseen sitten vanhemmille, jossa kartoitetaan sitä,
vanhempien näkemyksiä, että miten ne lapset siellä voi. Tulokset ovat olleet sekä tämän amerikkalaisen että ruotsalaisen työskentelymuodon kanssa niin hyvin samansuuntaisia. Eli lasten posttraumaattiset oireet ovat vähentyneet, samoin käyttäytymispulmat on helpottuneet ja masentuneisuuskokemukset ovat vähentyneet. Vanhempien väkivaltainen käyttäytyminen on vähentynyt ja taidot toimia vanhempana on kohentunut. Ja myös vanhemmat ovat ilmoittaneet omien masentuneisuuskokemustensa vähentymisestä. Ja vuorovaikutus lasten ja vanhempien välillä on parantunut. Eli hyviä kokemuksia on siellä saatu tästä työstä. Tähän mä luin ja mietin, että mitä yhtymäkohtia perhetyö ja perhekuntoutuksen kehittämiselle tässä sitten olisi. Ja tämähän on yksi perheille järjestetty avun muoto, yksi palvelu. Ja tuossa jo viittasinkin siihen, että arviointi on tässä hyvin keskeisessä asemassa. Ja se on hyvin tärkeä elementti. Ja arviointi läpäisee sen koko työskentelyn. Eli arviointi siinä vaiheessa, siinä heti alkuvaiheessa, että onko tämä juuri tälle perheelle sopiva palvelu. Esimerkiksi siellä oli sellaisia poissulkevia elementtejä, jos perheessä on akuutti päihdeongelma tai mielenterveysongelma, tai vanhemmat eivät tunnusta tehneensä lapselle fyysistä väkivaltaa, niin silloin tämä ohjelma ei onnistu heille. Siinä työskentelyn aikana lastensuojelun sosiaalityöntekijän rooli on hirveän tärkeä. Hän seuraa sitä, että miten siellä perheessä voidaan, mitä sinne kuuluu. Ja mä sanoisin, että tämä arviointi ja turvallisuus on sellaisia elementtejä, mitkä koko läpi sen työskentelyyn ovat aina siinä rinnalla menemässä, että niihin kiinnitetään huomiota. Monitoimijuus, jo tuossa sanoinkin, että meillä on jo tässä suunnitteluvaiheessa niin lastensuojelua, psykiatriaa ja me järjestönä niin ollaan yhteistyössä. Monitoimijuus alkaa jo tästä suomalaiseen kontekstiin mallintamisesta. Ja se tulee tässä jatkumaan. Eli tietoja ja taitoja yhdistetään. Eli, ja tässä menetelmässä niin tämä lapsikeskeinen suojelu ja perheen toimijuuden vahvistaminen, niin ne ovat kyllä ytimessä. Autetaan lasta, autetaan vanhempia, mutta autetaan koko perhettä pärjäämään. Ryhmämuotoisuus, sekä lapset että vanhemmat, niin ryhmässä saa vertaistukea. Tulee tietoiseksi siitä, ettei ole yksin tämän ongelman kanssa. Tässä on myös tutkimusperustaisuus, eli mallinnetaan Suomeen jo tutkittuun tietoon, hyväksi havaittuun ohjelmaan liittyvää työskentelyä. Tätä pilotoidaan. Tutkitaan sen vaikuttavuutta ja kehitetään tämän koko hankkeen aikana. Ohjaajilta mä ajattelen, että vaatii myös paljon, eli sellaisen myönteisen ilmapiirin kannustavuuden ylläpitämistä. Ja tämä on kuitenkin aika pitkä 4 kuukautta kerran viikkoon, niin että se sitoutuminen, että ne olisi hyviä kokemuksia ne
tapaamiset. Että hän tässä todella pysyttäisiin. Et kokemuksesta en voi vielä sanoa, mutta hirveän mielenkiinnolla olen tätä lähtenyt nyt sitten lukemaan ja tutkimaan, että mistä tässä oikein on kysymys. Tähän loppuun mä laitoin tuollaista 4 keskeistä lähdettä, mitä mä tähän esitykseen olen käyttänyt. Et ehkä sitten seuraavalla kerralla, kun hanke on jo hiukan edennyt, niin voin jotain meidän kokemuksistakin sitten kertoa. Mut nyt ollaan tässä vaiheessa. Kiitoksia teille. Joo. Kiitos paljon Merjalle. Tuleeko kysymyksiä nyt tässä vaiheessa? Tuolla on käsi pystyssä. Juoksutan tätä. Kiitos sinulle. Turvakotipalvelun edustajana niin ajattelen, että tämä voisi olla oikein hyvä toiminta. Jatkeena turvakotijakson jälkeen, että varmistetaan sitä turvallista tulevaisuutta. Kiitos. Joo. Silleen, mä en tiedä sanoinko mä, että tämä on suunnattu perheille, joissa se tarkoitus on, että perhe jatkaa yhdessä asumista niin kuin perheenä vielä. Mutta mitä mä oon nyt tähän perehtynyt, niin voi olla myös sellainen tilanne, että lapset ovat väliaikaisesti sijoitettuna, mutta että tarkoitus on, että lapset palaavat kotiin. Ja myös sellaisissa tilanteissa, jolloin lapset ovat pysyvästi sijoitettuna, mutta että on ajatus parantaa vanhempien ja lasten välistä vuorovaikutusta. Tuleeko muita kysymyksiä? En ainakaan näe tänne asti nyt, että olisi kauheasti käsiä pystyssä. Eli kiitämme kovasti sinua tästä puheenvuorosta. Ja seuraavana meillä on sitten työryhmätyöskentelyä.